tehdä ykköskytkentä, valaisinkytkentä MMI-kaapelilla tuohon asennuslevylle. Ja MMI-kaapeli kuoritaan tällaisella perinteisellä jokarityökalulla tai sitten jollain uudemmista työkaluista. Tässä on tärkeää, että tuo piikki on säädetty oikeaan korkeuteen niin, että se ei katkaise tuolta johtimien eristeitä. Sitä piikkiä saadaan säädettyä syvemmälle ja korkeammalle niin täältä jokarin pohjasta. Ja tätä MMI:tä kuoritaan tämmöiseen jakorasiaan, niin sitä kuoritaan tollain niin mun mielestä reilusti ton jakorasian, sanoisiko 2 kertaa ton jakorasian mitan verran. Sitä on helpompi, jos sitä johdinta on liikaa, niin sitä voi katkoa siitä vähän pois, mutta niitä johtimia ei saa millään venytettyä sitten lisää. Tässä mulla jokarin terä oli just niin, että se yletti tosta läpi. Yhtään ei olisi tarvinnut olla vähempää, niin vähän ehkä jopa pitemmällä se piikki, että menee helpommalla läpi. Ja nämä voi tosiaan alussa, kun ei osaa sitä säätöä tehdä kunnolla, niin katsoa vähän, että näihin ei ole jäänyt mitään jälkiä. Sitten jos niihin jää jälkiä, niin ei ole muuta vaihtoehtoa kuin johto poikki ja sitten uudestaan. Voit katkaista sen siihen. Tässä työssä nyt kun laitetaan niin kytkin, jolla ohjataan valoa päälle ja pois, siis yksinkertaisin mahdollinen kytkentä, niin sijoitetaan tämä kytkin tänne reunaan, jakorasia tänne levy yläosaan vaikka ja valaisin sitten tänne oikeaan reunaan, niin saadaan vähän sille kaapeloinnille mallailtua niin kuin esteettisesti noita reittejä ja pääsee asentamaan sitä kaapelia tähän levylle, ettei laita näitä tällä ihan vierekkäin tai miten tälleen vaan tänne kytkin tonne aivan reunaan ja jakorasia tonne ihan yläreunaan ja valaisin tänne oikealle puolelle. Voit katkaista siihen. Eli käytetään tässä tällaista AP9 merkkistä kalvotiivisten rasiaa, jossa on siis tällaiset tehtaalla ohueksi tehdyt kohdat, josta johtimet ja kaapeli työnnetään läpi, niin se jää sitten tiivistämään. Se on niin kertakäyttöinen tiiviste, että siitä kun on kerran työnnetty kaapeli läpi ja vedetty se ulos, niin sitten se jakorasia on siltä kohtaa entinen, jos ei siihen uutta kaapelia asenneta. Tai sitten jotain sellaista, saatavissa sellaisia tulppia oikein, jolla sen pystyy sitten tukkiin, mutta se on, jos siinä on reikä, niin siinä on reikä ja se ei niin kuin enää ole sitten suojattu sillä tavalla, kun pitäisi kosteutta ja muuta vastaan, että se tarvii muistaa. Ja ruuvella kiinnitetään tuohon levyyn. Seuraavana tietysti työnnetään tämän, joka meillä toimii nyt se syöttökaapelina tähän järjestelmään, niin tämän kaapelin johtimet täältä tiivisteen läpi näin. Ja vedetään se kaapeli tonne sisäpuolelle tällä tavalla. Johtimien tosiaan pitää ylettää tällä, että useasti aloittelija katkaisee ne tosta kohdalta, mutta ne pitää ylettää tänne mieluummin vaikka puoli metriä yli kuin yhtään lyhyeksi, koska sen puolimetrisen voi tosiaan katkaista, mutta lyhyttä ei saa venytettyä millään. Ja tärkeää on, että tämä kaapelin eriste, tämä itse valkoinen muovieriste, niin ei tule yhtään liikaa tonne rasian puolelle, koska se on se, mikä syö kaiken kytkentätilan sieltä. Että sit johtimet ei mahu sinne oikein. Niin tommosen sentin verran saa tulla sinne sisäpuolelle. Sitten lähdetään napsuttelemaan tätä kiinni, tätä kaapelia tähän TC. Lähtee kokeilemaan ensin tuossa esimerkiksi 7-10, tommonen TC-kiinnike, joka on vähän pienempi kuin tollanen 8-12. Kiinnike, niin aina jos ei muista, että mikä sopii millekin kaapelille, niin lähtisin kokeilemaan pienemmästä päin, että olisiko tuo pienempi riittävä ja näyttäisi oleva. Koska se on aina sirompi kuin tuo seuraava koko isompi, niin siitä tulee mun mielestä esteettisesti kivemman näköinen. Jolloin esimerkiksi tälle MMI 3x1,5 S, jossa on siis 3,5 neliömillimetrin lankaa, joista yksi on suojajohdin, muovieristeinen asennuskaapeli, niin tälle tää 7-10 on minun mielestä paras.
laitetaan ensimmäinen kiinniketto rasiasta noin 7 senttimetrin päähän minun silmän mukaan. Joku sanoo, että 5 sentin päähän, mutta se on makuasia. Minusta 7 on hyvä ja napsautetaan se siihen vasaralla kiinni. Joskus menee yhdellä, joskus tarvii useamman lyödä. Noin. Ja sitten toinen kiinnike oikeastaan tulee tänne päähän. Samalla tavalla niin kuin jostain mutkasta tai kojeesta tai vastaavasta, niin taas 7 senttimetrin päähän noin suunnilleen. Ja nyt jos tässä välissä on niin kuin matkaa enemmän kuin sanoisiko 30 senttiä, niin sitten tuohon keskelle lyö 1 kiinnike lisää. Jos siinä on vähemmän kuin 30 senttiä, niin sitten jätetään se pois. Noin jonkun kirjan mukaan vaaka-asennossa kaapelilla kiinnike-etäisyys on 20 senttiä ja pystyasennossa 30 senttiä, joka siis vastaa A4-arkkia niin kapeammin päin ja leveämmin päin. Mutta mä sanoisin, että vaaka-asennossa noin 15 senttiä ja pystyasennossa noin 20 senttiä on niin kuin oikeasti kuitenkin sellainen, mitä asentajat käyttää, jolla tulee niin kuin vähän kivemman näköinen. Ja reunoja tässä kaapeloinnissa käytetään hyväksi sen takia, että ei tarvii erikseen katsoa, tuleeko se suoraan, kun laittaa ton reunan mukaan jonkun rakenteellisen osan mukaan suoraan sen kaapelin. Tää on kuivan tilan kalusta, eli tää ei vettä kestä tää kytkin. Avataan tällä tavalla, että vedetään painike pois. Otetaan talttapää ruuvimeissillä täältä. Vähän annetaan periksi noille näille ja se on auki. Ja tässä kohtaa niin täytyy aina muistaa taas se semmonen tosiasia, että jos rupeaa tartteen voimaa, niin silloin pitäisi joku lamppu syttyä päässä, että nyt mä teen jotain väärin, koska ei nämä yleensä ole voimalajeja nämä tällaisten laitteiden avaukset, se on osina ja palasina hetken päästä, että nämä yleensä sellaisia pikku pulmapelejä, että tarvii niinku raapasta päätä, että miten tää fiksusti saadaan auki. No nyt tämä asennetaan sitten tänne taas ruuveilla. Sitten seuraavana otetaan tälle kytkimelle, jakorasia ja kytkimen välille asennettava kaapeli ja otetaan taas aina kaapeliin mieluummin vähän reilusti sitä mittaa kuin liian vähän. Sitten on helppo taas ottaa pois vähän molemmista päistä, mutta lisää siihen on kinkkinen saa. Jakorasian päästä laitan sen tuosta jo valmiiksi tänne sisälle ja sitten tehdään tänne kaarre tai mutka tonne ja mutkaa voi sievistellä pikkusen sitten vielä jälkikäteen, mutta tehdään suunnilleen siitä noin, että se taitaisi olla niin, että se on 5 kertaa sen kaapelin säde noin suunnilleen se taivutussäde siinä. Mutta 5 kertaa kaapelihalkaisia, mutta silmällä katsotaan, että siitä tulee niin kuin meidän omasta mielestä kivan näköinen, se silmä kehittyy sitten kyllä. Ja mä napsautan sen taas tuolta yläpäästä parilla kiinnikkeellä kiinni, niin se helpottaa jatkamista, kun se kaapeli pysyy aloilla. Noihin on sormin väännettävä kivan näköiset taiteelliset hienot mutkat ja nyt tällä kiinnikkeellä on 2 vaihtoehtoa. Se voi tulla tuohon toisen kiinnikkeen kohdalle suoraan tai sitten se voi tulla tällä tavalla limittäin. Jos se laittaa limittäin, ne kaapelit asettuu lähekkäämmin. Jos se laittaa tuohon kohdalle, niin niille tulee vähän enemmän etäisyyttä. Tässä on taas makuasia. Jos tulee paljon kaapeleita, niin mä käytän itse, että mä laitan toiselle puolelle limittäin ja sitten taas toiselle puolelle tällainen siksakkia ne kiinnikkeet, jolloin se vähentää sitä tilan tarvetta, mutta jos tulee tällainen vaan pari kaapelia, niin niistä tulee ihan kivan näköiset minusta, kun ne laittaa kohakkaan. No ja laitetaan taas tuohon mutkasta
Tää reunaan tuleva kiinnike tulee tietysti niin päin, että naula on kauempana seinästä tai listasta tai reunasta. Jolloin se vasaran lyönnit ei osu niin helpolla, jos tässä on seinä, niin siihen seinään. Tai sitten tässä tapauksessa niin toi naulahan menisi tuolta helposti niin kuin ryöstäytys reuna yli. Siihen kiinni ja sitten on ehkä oikea hetki kuoria tämä pää tosta, mistä se suunnilleen tulee kalusteen sisään. Näin. Täällä on kaapelimerkintä ja mä väännän sen kaapelimerkinnän tonne seinän puolelle niin että se ei jää näkyviin. Ja sitten taas napsautetaan tuohon kalusteesta noin 7 sentin päähän kiinnike. Ja johdatus on valmis.